Tämä on nyt tämmöinen sote, maku, lape, törmäyttämistapahtuma. Ja tässä tavallaan katsotaan tätä isoa kokonaisuutta sekä sote, maakuntauudistuksen tilannetta suhteessa sitten näihin lapsen oikeusperustaisuuden ja myöskin lapsiystävällisyyden tavoitteisiin. Ja teillä on ollut saatavilla tämä ohjeistus, joka on tosiaan tämmöinen aihio, alkusysäys sille, ja tässä on niin kuin yhtenä perustana se maakuntastrategian ote, eli tavallaan se tahtotila, mistä Timo mainitsi semmoisena olennaisena lähtökohtana, ja siihen sitten tavallaan konkretisoitu sitä lapsiystävällisyyttä ja lapsen oikeusperustaisuutta lasten ja perheen yhdenvertaisuuden kannalta, toisaalta johdonmukaisen suunnittelun, päätöksenteon, tietoperustan ja johtamisen kannalta, mistä Markku puhui, sitten lasten ja nuorten perheiden osallisuuden kannalta, mistä Tomi puhui, ja sitten lapsiystävällisten oikeusturvakeinojen näkökulmasta, mitä Merike valotti. Jukka Lindberg on Hämeenlinnan entinen tilaajajohtaja, ja sinulla on ollut vastuulla terveyden edistäminen ja ikäihmiset, ja nykyään olet maakunnassa muutosjohtaja, eikö vaan sote. Juuri, uudistuksessa. Näin. Joo. Eli minkälainen sinun ensivaikutelma tästä lapsiystävällinen maakunta-asiasta? Onko se mahdollista? Joo, mun mielestäni tämä on just sitä vaihetta, jolloin tämän tyyppistä pohjatyötä tehdään, eli niin kuin luodaan linjoja ja periaatteita, koska kuitenkin on ihan itsestään selvää, että kun me siinä tulevan maakunnan oloissa 2020 eteenpäin, jolloin meillä on niin kuin kunnalla tietty määrä palveluja, tietty määrä osallisuuden ja rakenteiden vastuuta ja maakunnalla on tietty palveluvalikko ja meillä pitäisi kuntien kanssa kuitenkin olla tietyt yhteiset osallistumisen rakenteet, aktiivisen kansalaisuuden rakentamisen rakenteet ja myöskin yhteiset johtamisrakenteet niin HYTessä, mutta myöskin näiden palvelujen yhteensovittamisessa. Niin mun mielestäni mä tulin tosi iloiseksi, kun mä luin tämän pamflettilehtisen, että koska tämä on just se aika, jolloin meidän täytyy luoda nämä periaatteet ja sitten meidän täytyy luoda ne ihan käytännön johtamisrakenteet, käytännön yhteistyörakenteet siinä tulevan maakunnan oloissa, koska meillä on yhteiset asukkaat. Ja mä luulisin, että tässä niin kun meillä on kuntien ja maakuntien välillä semmoinen win-win-tilanne. Ja nyt vain tästä niin kun kohti konkretiaa. Joo, sitten. Mun tää tausta vielä, kun tää on niin lyhyt tää valtiovarainministeriöosuus, mä oon enemmän siellä Pirkanmaan muutosjohtaja, niin mä katselin ehkä tätä asiaa jo vähän sieltä ja Lapeakin näin siellä, niin oikeastaan tietysti tuohon Jukkaan voisi Jukan mielipiteeseen tässä olla samaa mieltä, mutta se ehkä tuon Keski-Pohjanmaan heiton otan tuossa äskeisessä keskustelussa, että onko tämä mappiin vai oikeasti ohjaava, niin se on oikeastaan se peruskysymys, että joo, paperi on hyvä, mutta se ei mene sillä, että täältä ylhäältä kaadetaan taas kerran jotain, vaan että se rakennetaan niiden maakuntien kanssa yhdessä. Maakuntien pitää jokaisen rakentaa se oma ohjausjärjestelmänsä, oma johtamisjärjestelmänsä, oma osallistumisen mallinsa. Mutta tästä on tukea, jos tämä tehdään yhdessä ja viedään yhdessä. Se on se. Sinikka Salo, sinun tausta on Oulussa. Olet ollut apulaiskaupunginjohtaja ja silloin oli sinun vastuulla hyvinvointipalveluita ja myöskin näitä lasten nuorten ja perheiden asioita, ja nyt olet sitten sote-muutosjohtajana sosiaali- ja terveysministeriössä. Minkälainen vaikutelma sinulla on? Onko lapsiystävällinen maakunta mahdollinen? Tai mahdollisuus? Karillahan se oli tämä mahdollisuus johtaminenkin. Lapsiystävällinen maakunta on mahdollinen, ja se on todella mahdollisuus, kun ajattelemme sitä tulevaisuuden tekemistä. Olennaisinta on oikeastaan, mitä Timo Reina tuossa hyvin kiteytti, nämä kolme teetä. Se tahto ihan siellä niin kuin ensimmäisenä, se tieto, jonka avulla me pystymme johtamaan ja suunnittelemaan ja arvioimaan, tuomaan todeksi ne asiat, mitä siellä tehdään. Ja tämähän edellyttää edelleenkin aikamoista toimintakulttuurin muutosta. Sen olen kyllä itse siellä Oulun kaupungissa aikoina, niin kun alussa oli ihan sivistyskulttuuripalveluista lähtien kaikki johtoni alla, niin jo yhden johdon allakin toimintakulttuurin muutos on todella iso asia ja sitä tehdään pitkäjänteisesti. Elementit on toimeenpano ratkaisee ja se tehdään yhdessä. Miten sitä yhteistä tahtotilaa niin kuin luodaan ja rakennetaan kuntien ja maakuntien kesken.
mikä maakuntastrategian rooli on siinä, mikä tässä hyvin nousee esille, mutta sillä maakuntastrategiahan ei ohjata kuntien toimintaa yhtään. Ei siinä yhteen soviteta sitä, mitä kunnat tekee viime kädessä, vaan se vaatii niin kuin jotain muuta. Että miten tämä maakunnat plus kunnat yhteistyö, yhteinen niin kuin strateginen ja niin palvelulupauksellinen ajattelu riittävällä tavalla saadaan tehtyä. Tämä on varmaan yksi semmoinen driveri tai edellytys. Ja toinen sittenkin on se, että millä tavalla vaikkapa sitten osaamisen vahvistamiseen niin kuin koulutuksellisilla keinoilla voidaan sitä kulttuurinmuutosta vauhdittaa. Ehkä semmoinen ulottuvuus, joka liittyy vähän tähän, niin kuin tähän ennaltaehkäisyyn ja varhaiseen huomioimiseen, tukeen, puuttumiseen, kaikkeen tähän niin kuin näkökulmana, joka taas liittyy vähän tähän tarvelähtöisyyteenkin, että kun tavallaan tässä liikutaan paljon, ja tätä me on myös selvitystyön kanssa mietitty, että tavallaan kun nämä tarpeet on niin kuin lähes rajattomia, että jos me vastataan kaikkiin tarpeisiin vaan mitä tulee, niin se on lähes mahdoton niin kuin yhtälö. Ja silloin se kysymys kuuluu myös niin, että kun meidän organisaatio tai pitkälle niin kuin virittää niin, että ne vastaa tarpeisiin, ne tuottavat palveluita ja tällä tavalla niihin, ja ovat niin kuin tarvelähtöisiä, kun pitäisi kysyä myös niin päin, että miten niitä tarpeita voidaan niin kuin vähentää ja tavallaan niin kuin hallita ennaltaehkäisevästi paremmin. Voisi sanoa sillä tavalla, että näitä rakenteita tarvitaan, että meitä tällä hetkelläkin itse asiassa aika pitkälle puuttuu. Tai sanokaa, jos tiedätte jonkun yhteisen, vaikkapa valtioneuvostotasoisen strategian tai linjauksen tai ohjelman, jossa lasten, nuorten ja perheiden palveluita katsotaan kokonaisuudessa yhteensovittain. Mä en ole löytänyt sellaista, eikä mä ole selvitystyön kuluessa löydetty sellaista. Että jollekin tällaiselle meillä saattaisi olla tarve. Ja sitten siihen liittyy se, että ennen kaikkea, kun tässä on tämä tietyllä tavalla tämän isommankin eriytymisen vara, koska tällä hetkellä kuitenkin kunta on tavallaan integroinut sitten kuitenkin siellä aluetasolla kaiken yhteen. Ja nyt tavallaan tässä tapahtuu tämä kuvattu niin kuin eriytyminen, jos on paljon hyvää, mutta jos on niin kuin, ja mahdollisuuksia, mutta se on riskinsä. Mä oon erityisen huolissani kahdesta asiasta. Toinen on niin kuin integraation toteutuminen ja toinen on niin kuin tietyllä tavalla hyvinvointierojen tasoittaminen. Ja ne on molemmat semmoisia asioita, jos ajattelee tätä maanantaina julkaistua vapaa valinnan lainsäädäntöä, jossa laaja joukko asiantuntijoita totesi, että tällä lainsäädännöllä näitä tavoitteita ei uskota saavutettavan. Ja se koskee erityisesti niin kuin lasten ja nuorten palveluita, joissa meidän täytyisi itse asiassa niin kuin pystyä integroimaan ja keskittämään ja ennaltaehkäisevästi tiettyihin asiakasryhmiin paljon enemmän nykyisistä palveluista. Ja jos tosiasia on se, että lainsäädäntö ei luo siihen kauhean hyviä edellytyksiä, tai itse asiassa asiantuntijat sanoo, että se luo siihen huonommat edellytykset kuin tänä päivänä, niin kyllä meillä aika iso kysymys on vastassa, että miten me noin käytännössä sitten ihan oikeasti toteutetaan nämä keskeiset lainsäädännön tavoitteet. Ja kyllä mä väittäisin, että siinä suhteessa meillä on kyllä niin kuin vielä kuluu tuolla maakunnissa jonkin verran niin kuin aikaa ja yhteistuumaa, että me saadaan niin kuin tällä lainsäädännöllä nämä keskeiset tavoitteet toteutua. Ja siinä suhteessa pidän vähän harmillisenakin, että tämä lainsäädäntö jää näin puolivalmiiksi. Joo. Sanopas vielä, Jukka, siitä tästä LAPE-työstä sinun maakunnassasi, että miten olet, onko siitä ollut, tai millä tavalla se LAPE-työ on integroitunut ja tullut osaksi teidän sote- ja maakuntauudistustyötä? No sen meillä se on ihan siis osa meidän maakuntavalmistelua. Se on, LAPE-hanke on mun alaisuudessa, mä oon sote-muutosjohtaja ja LAPE-muutosagentti mun alaisuudessa ja se on täysin integroitunut, enkä mä näe, että en ole olemassa mitään muuta järkevää tapaa organisoida se LAPE-työ maakunnissa, kun kytkee se tähän maakuntavalmisteluun. Tiedän esimerkiksi Pirkanmaalla, että nyt kovasti miettii, että mikä tulee olemaan sen maakunnan niin kuin se järjestämisen organisointimalli, että voiko tätä elämänkaarta ottaa sinne, ja osa on sitä mieltä, että ilman muuta pitäisi olla sillä rakenteella. Vaihtoehtojakin toki on. Ja nythän näitä kaupunkien näitä hyvinvointikeskusmalleja, mitä nyt rakennetaan, niin iso kysymys on, että miten me niiden se perusidea säilytetään nyt, kun ne splittautuu sitten maakunnan ja kunnan
kunnan, että näitä on nyt hyviä kokemuksia niistä. Mulla on nyt vain esimerkki Tampereelta, se on Tesoma hyvinvointikeskusta rakennetaan ihan fyysisestikin rakennetaan, mutta sinnehän on syntymässä tämmöinen allianssimalli, jossa sitten tuleva maakunta, Tampereen kaupunki, Mehiläinen, kolmannen sektorin toimijoita, sitten sinne tulee kasvupalveluyrityksiä, muodostaa yhteisen yhteenliittymän, jonka puitteissa ne tarjoaa palveluita tesomalaisille. Siellä on lapset, siellä on nuorisopalvelut siinä sisällä, siellä on siellä neuvolatoiminnat, siellä on normaali sote-keskus, siellä on jalkautuvat sosiaalipalvelut, tulee sinne tulee tosiaan kasvupalveluita. Kysymys on nimenomaan nyt tästä, että sillä tilallakin on ihan hirveän suuri merkitys. Mm. Että siellä voi toimia, siellä voi olla toimijoita niin kuin 10 eri hallinnollisesta organisaatiosta. Mut niillä pitää olla ne yhteiset, taas palaa mitä Sinikka sanoi, ne yhteiset tavoitteet sille porukalle, yhteiset mittarit ja yhteiset insentiivit siihen, että kannattaa näitä asioita tehdä näin. Täytyy muistaa kuitenkin, että soten sisällä tavoite, yksi asiakas, yksi suunnitelma, meillä on siihen todella pitkä matka vielä ja jopa soten sisällä, saatika sitten, että se koskettaisi sivistystoimea, mutta meillä ei ole mitään muuta järkevää tavoitetta, mutta tässä suhteessa musta meidän tavallaan niin kuin lainsäädäntö ennakoi meidän rakenteet paljon paremmin kuin ne tällä hetkellä on, niin meillä menee niihin vielä todella pitkän aikaa, jotta meidän suunnitelmat ja digitaaliset niin kuin tiedot ihmisestä kulkee niin kuin reaaliajassa niin kuin toiminnan pyörittäjien niin kuin tavallaan yli. Kyllä vaan se näkyväksi tekeminen sen tiedon kautta jo lähtee ohjaamaan myös sitä johtoa. Se, millä tavalla me luotaisiin sinne myös niitä insentiivejä, niin kuin Timo tuossa sanoi aiemmin, että katsotaanko vaan niin kuin sitä omaa tonttia ja sitä, että millä tavalla se kannustavuus sitten saadaan, niin siihen pitää varmaan löytää myös niitä keinoja. Eli se lapsibudjetointi, se sitä kautta näkyväksi tekemään se toiminnan ja kustannusten suhde. Mutta kyllä siellä täytyy nimenomaan myös niissä tietojärjestelmissä tehdä sitä kehitystyötä, ja sen takia on todella hyvä, että Sotedigi-yhtiön kehitystyön kautta lähdetään hakemaan niitä niin, että se yhteensopiva tieto löytyy, kun sitten aikanaan se tietosuojalainsäädännön muutokset sitten missä määrin sitten niin kun antavat luvan sitä yhteistä tietoa käyttää, mutta siellä on ne suuret mahdollisuudet kyllä. Sitten tuohon insentiivi-asiaan, niin ei varmasti ole tällä hetkellä riittävästi vielä insentiivejä. Ja nyt kun ollaan muutoksen matkalla, muutos on aina mahdollisuus, niin nyt niitä pitäisi miettiä sitten, kun lähdetään rakentamaan niitä yhdyspintoja ja sitä polkua lapsen ja lapsiperheen näkökulmasta ja ottaa aidosti. Ja siihen tarvitaan jälleen kerran sitä tietopohjaa ja tiedolla johtamista. Puheenjohtaja otti nämä erilaiset mittari tai nämä ryhmät, omituiset lyhenteet, niin se kuvatyöhän on yksi, joka rakentaa tietysti valtakunnan vaikuttavuusmittaristoa. Toivottavasti sieltä löytyy myös sit niitä mittareita, joiden perusteella sitten ne insentiivit rakennetaan. Tähän osallistumiseen mä haluaisin sanoa, se on yksi tämmöinen mun lempilapsi ollut jo Tampereen ajoilta, ja me yritettiin Tampereelle rakentaa, tai yritetään varmaan edelleenkin, mä oon nyt vähän sieltä jo sivussa, mutta mä niin kuin haluaisin nähdä tämän muuna tämän osallistumisen kuin näinä niin kuin edustuksellisen tai demokratiaa täydentävinä lakisääteisinä muotoina, jotka on vähän tämmöisiä kuitenkin, ne on kasvatuksellisia kyllä, mutta niiden vaikuttavuus ei mun mielestä ole riittävä. Sen takia nyt se maakunnan pitäisi lähteä, se oli vähän mitä Timo sanoi, että se asukas, sä puhuit asiakkaasta, mä puhun nyt asukkaasta, jos se asukas on siellä keskiössä ja kaikki palvelut suunnitellaan nyt sen asukkaan näkökulmasta, niin se tarkoittaa, että se asukas otetaan mukaan kaikkeen siihen prosessiin. Myös siihen palvelutuotantoprosessiin, se co-production-ajattelu, mitä on palveluiden suunnitteluprosessiin, myös siihen demokratiaprosessiin tietenkin, mutta tämä vaatii paljon työtä, ja tässä ei mun mielestä ihan, tästä on puhuttu, mutta mä en tiedä, onko tässä ihan hirveästi maakunnissa tapahtunut. Tämä on työ, jota pitäisi viedä pitkälle. Että jos näitä lasten ja nuorten osallistaa, täälläkin esimerkiksi puhutaan, että pitää osallistua palveluiden kehittämiseen, niin siinäkin on oleellista sitten se muoto, ja nyt palataan sitten siihen yhteyttä vaikka kouluun.
Taas käytän tässä Tesomaa esimerkkinä. Siellä kun Tesomalla suunniteltiin näitä palveluita, niin Tesoman yläkoulun 9, tai siis tuo yhteiskuntaopin opettaja otti systemaattisesti jokaisella yhteiskuntaopin tunnilla, suunniteltiin Tesomajärven ympärille rakennettavaa liikunta- ja virkistysaluetta. Se oli osa opetussuunnitelmaa, se oli osa yhteiskuntaopin tuntia. Ei tarvittu erillisiä tilaisuuksia, johon nuoria kutsutaan, vaan se tehtiin osana oppituntia. Kyllä me täytyy varmaan katsoa näitä insentiivejä myöskin niin tässä rakenteessa suoraan silmiin sillä lailla, että meillä on varmaan LAPE-puolella sellaisia tilanteita, jossa tuottajille ei synny insentiivejä panostaa riittävästi. Eli jos meillä sanotaan vaikka, että meillä on lapsiperhe, jossa on päihdeongelmainen vanhempi, niin kyllä mä edelleenkin olen äärimmäisen huolissani siitä, että mistä löytyy etulinjan insentiivit panostaa todella vahvasti esimerkiksi päihdeongelmaisen vanhemman hoitamiseen. Mä en näe sellaisia insentiivejä, että pystyttäisiin rakentamaan edes näihin kapitaatiokorvausmalleihin. Ja nämä ongelmat pitää katsoa niin kuin suoraan silmiä eikä hymistellä pois alta. Sitten meillä on tietysti olemassa eri toimijoilla erilaisia insentiivejä, mutta se viime kädessä sillä järjestäjällähän on se insentiivi, että moni vaikeat ongelmat ja ne kalliit ongelmat pystytään ratkomaan. Ja mä en oikein tiedä, millä se järjestäjä luo sen insentiivi siihen moninaiseen toimijaverkkoon ihan oikeasti. Ja millä se motivoi ne kaikki toimijat tekemään se oman biittinsä siitä. Ja kyllä meillä siinä pikkusen on vielä tekemistä. Ja siinä meidän täytyy oikeasti mennä paljon syvemmälle tässä analyysissä. Antin kysymyksen osallistumisesta, niin mä oon kyllä vähän ton Karin kanssa samaa mieltä, että edustukselliset jutut on tärkeitä, mutta paljon tärkeämpää on mulle ainakin se, että nuoret on esimerkiksi kehitysyhteistyönä niin kuin kehittämässä niitä palveluja, kertomassa meille, että hei, että nykyään nuoret tarvitsee tämmöisiä palveluita, ja me kuullaan niitä, ja me asetutaan niiden kanssa semmoiseen niin kuin vuorovaikutukseen, että ne ihmiset, nuoret kokee, että nämä tyypit haluaa tehdä semmoista palvelutarjotinta, joka meille sopii tänä päivänä.